Me olemme todistaneet ja olemme parhaillaan todistamassa järjettömän suurta taloudellista vallankaappausta, jossa kansainväliset suurpankit ovat raunioittamassa koko Eurooppaa. Ja Kreikka on tämän suuren puhalluksen uhri. Kun meidän takaamamme miljardit ovat virranneet Kreikkaan, niin saman tien ne ovat virranneet sieltä ulos kansainvälisille suurpankeille. Eikä Kreikan tilanne ole tästä yhtään parantunut, vaan päinvastoin se on huonontunut, koska sen velkataakka on vain kasvanut. Ja kaikki tämä tuho on tapahtunut hallitusten siunauksella. Tässä ei ole siis kyse mistään kriisimaiden auttamisesta, vaan pankkien puhalluksesta, jossa kansakuntien varallisuus imuroidaan ulos ennen niiden lopullista romahdusta. On siis menossa valtioiden sponsoroima globaali pyramidihuijaus. Eurooppa ollaan nyt pelastamassa, tuhoamalla se. Eurooppalaista sosiaalivaltiota ollaan ajamassa alas. Kreikassa, Espanjassa, Italiassa, Portugalissa, koko Euroopassa. Vain jotta markkinat rauhoittuisivat, vain jotta suuret kansainväliset pankit pelastuisivat. Eurooppaa ollaan nyt pelastamassa, tekemällä siitä elinkelvoton, viemällä tuhkatkin pesästä. Eurooppaa ollaan nyt pelastamassa myymällä kaikki, romuttamalla yhteiskunnan rakenteet. Suomella ei ole mitään syytä riemuun, sillä kyllä meitäkin vielä pelastetaan, ja pelastetaan jo parhaillaan. Kreikan tie on meidän tie, jos me emme herää, ja jos me emme luovu tästä tuhoisasta kuristuspolitiikasta.